monipuolinen, kiinnostava, hyvin kaukana ehkä semmoisesta kliseisestä museoideasta, mitä ne nykyään on. Että just semmoinen niin vähän nuorekkaampi paikka kuin noi kaikki muut museot on. Museosta on ehkä vähän tullut liian semmoinen vanhanaikainen ja semmoinen, että se nuoret ihmiset ainakin oudoksuu sitä. Se on hyvän museon merkki, että siellä niin kuin, se kiinnostaa kaiken ikäisiä ja ne on siellä niin kuin yhtä aikaa. Että siellä on niin monipuolista se näyttelyt ja muu toiminta, että ne on niin kuin yhtä aikaa ihmiset tulisi sinne, eri-ikäiset ihmiset. Laaja, siellä pystyy niin kuin hyvin kulkemaan ja se on hyvin organisoitu. Tällä tavalla näin, jos niin kuin, ja hyvin järjestetty, kaikki siinä pystyy hyvin menemään, se on niin kuin helppo käydä. Ja muutenkin sitten se sijaitsee hyvässä paikassa, että se on museossa ihan kiva, että sinne pääsee helposti menemään. Ja sitten siellä olisi kahvila ja taustamusiikki. Niin ja sitten viheralue, missä olisi niinku talvipuutarha. Kyllä. Ja taiteilija, mikä maalaa. Juu. Että näkisi, että millaisia taulua tehdään. Mun mielestä pitäisi saada koskea ja mennä niinku sisään ja ei vaan silleen, että se on mun edessä, vaan että se olisi niinku mun ympärillä. Ja just niinku lasten kanssa tehtäisiin paljon asioita, koska ne on kuitenkin tulevaisuuden museokävijöitä. Joo, kyllä ajatuksia paljonkin on. Turun linna tietysti on se ykkönen. Ja semmoinen niin kuin vanhan musiikin museo. Kyllä, sellainen on unelmamuseo. Semmoinen museo, mikä kertoisi tuosta 50-, 60-, 70-luvusta, mikä varmaan ehkä voisi kiinnostaa nuoria ja vanhempaa ikäluokkaa. Yksi uusi museo kaivattaisiin Turkuun ja Suomeen. Ja se olisi Kakolan tiloihin oikein kunnollinen, asianmukainen vankilamuseo. Ja ovella mun mielestä olisi tarjolla vaikka kahvit.